Se on teho muuna. Oi, se on teho. Se ei tarkenna. Oi jumalauta. Se on teho muuna. Mä olin kuvaamassa mun munia. Ah, sori. Vaile vaan sun munakuvia. Mun on munakuvia. Kuvaa munaa. Oh shit! Wow! No, tiedätkö mitä sun pitää tehdä silleen, kun sä sanot oh shit? No. Sun pitää silleen. Oh shit! Musta tuli blogaaja nyt. Oh shit! Rori vetää mandariineja! Mä vedän nää kaikki tässä viikonlopussa. Make-upia. Mä teen kato tota sen haavan tuolla kynsillä kannan. On siellä jotain teetä. Onks siellä teepusseja? On. No sitten mä pärjään. British. You want some tea and biscuits? Noni, vain herkillä. Missä siellä LSD? Ei ku S. Anything I ever proved was my topaz and cats. Hyi Saara! Sä näytät hyvältä. Otaanko nyt molemmat lokaattaa? Vau, on tämmönen. Lokaattaa. Te pussaa. Hei. No kaikki meni tonne yhteen reunaan. Kato mun puheen. No täällä on lapsia, bro. No ei ne mitään liian. Mun koko juttu on lapset. Trust me, bro. Tää oli organisoitu aikasi. Mama ti papa. I should have been a part of this. You should have been a part of this. You should have been the same circle. No mitään. Täällä oli iso lapsi. No. Mitä mun pitäis tehdä niille tappaa nämä? Tähtihetki taas vaihteeksi. Ei saa kuvata. Hirvee Twitter-matka. Valtunna. Mikä mulla on? Imekää munaa. Et sä voi noin sanoa. Oliks täällä ASP-ystävällinen kanava? Ei Ronin kanava kyllä. Niin just. Joten imekää munaa. Ai niin, sulla on tää. Katso miten tarkka kuva mandariini. Mitä tuli mukaan? Pinssejä. Katso hyvin. No kauleen pinssi. Kiitos. Voit saa taas tarjona takana. Mun asento on sille vaan niinku tosi liittyy kun alaspäin. Mä oon tuijotellut sitä turhaa. Mä arkaan mun backiin. Siis tos on backi.
niin kattokaa tätä. Apua. Sun on kiremeesti vyölaukku. Perhe. Mun iskän geenit hittas ja mun korvat kasvat. Onks te ylpeitä teidän pojasta? Joo. No jos ei pyydä ES, niin oon mä siitä ylpeä. Paitsi se, kun se on jolleen. Ala pyytä ES. Mä oon Tinderissä. Tässä perheessä käytetään Grindr. Iisak tietää Grindr! Hei! Se on palvelija! Tietää Grindr! Se ei oo palvelija! Se on my Codemaster! Se on vähän... Se on vähän... Se ei oikein tiedä sitä, mut se on vähän... Mut me kaikki tiedetään, että se on vähän... Kun se on kallio! Mä kuoli! Fuck you, mä lähden rakastamaan. Joo! Hetkinen! Ei! Ei mun vittu mies! Ai miltä tuntuu, kun alukat miehen? Mä oikeesti kohta. Mä kiipeen tonne katolle. Sitten mä heitän itteni ulos sieltä. Eikö se pala sieltä? Mä voin kohta tulla kollektaa sun sielu sen jälkeen. Tuota mun Minecraft XP, please! Ota mun timat kahtumu. Näihin tajun meidän oh shit tehomuna. Oh shit tehomuna! What the fuck do you mean, Teho? Oh shit! Mulla ei oo Teho mun omille kesille. Rori, kato ku hyvät kädet mulla on. Mulla on näit. Joo! Tessa! Tää tiellä. Hapat löytyy. Ja nyt mennään tämän juon. Kassaa. Vitun Ramsi. Gordon Vitun Ramsi. Mihak. Ja Gordon vitun Ramsi, kato poseeraa. Nostin siltä yhdeltä sen. Hei, yeah. Hei sinä. Hei minä. Hyi vittu, mikä sä oot? Mä mekin olin sille, mut vain sille. Hyi vittu. No niin. Mä yritän olla ostamatta meitä. Kokkaa jotain. Siis mä voisin vielä ostaa näitä. Ei oo! Mikä sä oot? Idioottileipä! Voi sä haluaa kuomata ihmisiin sen naamaa? Anteeksi! Mä en tiedä kuka tää äijä on, mut se on kuuma. Niinku... Mun mielestä on ainakin kuuma. Mä en oo siis kattonut tätä sarjaa ensi vuolta. Katsotaan mitä mulla täällä on. Joku koko. Niinku, en tiedä mitä. Happoja. Niin, mutta kun se oli kuollut, niin mitä sä... Näittekö sen mun ehdotuksen? Jos joku ajattelee... Sun pitää ensin silleen. Niin kuin mun kiinni katsotaan. Mä katsoin, kun nappit on paneet. Mitä sä oot tehnyt mun kotiin? Mun ajatelko vittu. Teräase. Hei, me kuvataan. Ei ole väärin väliä, kun on pitoi päättiin! Etsi. On mun Anyway, mä en saa itse tässä laajasta. Mä haluun kuulla. Kuvittele, että
Piip kertoi, että piip on välttämätöntä hänen mielenterveydelleen. Karhuherra Paddington kertoi, että verkauksen ottaminen peruskoulun opetussuunnitelmaan on välttämätöntä hänen mielenterveydelleen. Luulet sen mielenterveys menee tuossa vaiheessa vähän alaspäin? Ehkä joo. Nyt kun loogisesti mies. Niin joo. Niin ei. Se on hyvä liikuntaa. Heterot ja maltillinen islam veivät neitsyyteni. Piip ja piip sopivat mahtavasti yhteen. Työvoimatoimistossa silittämättömästi ammuskelu ja... Sielu. Silmittömästi. Miten mä sanoin? Silittämättömästi. En mä tiedä, kyllä mun päätä voi silittää, kun mä ammun. Siinä on hyvä logiikka se, että sä kerjät sitä työtodistusta samalla, kun sä ammut siellä. Ja kun se liittää mun päätä, kun mä jos te onnistutte tässä, okay. Niin te autatte mua henkisesti elämässäni. Okay. Piip inspiroi minua pärjäämään koulussa. Mahtavan muhkeat miestissit inspiroi minua pärjäämään koulussa. Tuhmana koulutyttönä esiinty meille inspiroi minua pärjäämään koulussa. Ei tää joo kategoria. Toi jo. Isis-lapset inspiroi minua pärjäämään. Kyllä se on noin miestissi. Oi kato Rorin mieltä, mikä inspiroi mua. Tääk! Jäätänä. Mä vihaan sua yli kaiken. Mä rakastan sua tosi paljon. Mä voitin. Ei joo. Mä haluun toisen äidin. En mä halukkaan. Ei joo. Kävi hetken mitä. Sai 50 senttiä alennusta kun kävin palauttamassa pullot meidän Airbnbiltä. The actions I do are not the character's actions because I am a person of my own. Yes. Kissejä. Se on kisse enjoy. Se on kisse. Se ei halun kissejä. Yeah.
mikä fiilis. Mä oon todella hyvä fiilis. Sinun feikki kaalut. Sandwich, josta löytyy... Keltua. Keltuainen. Mitä lopetaan? Shhh. Tää on peri kupli. Ehkä tosi hengittää. Ruokailua. Nyt se sellainen... Mitä vittua oikeesti? Se nyt kuvaa, kun sana käy näin. Wow. Nyt on tosi lähellä sun naamaa. Joo. Upea. Mä tiedän. No vittu. Sä et vastannu. Mitä sä kysyit? Mistä sä oot saanut tän? Tää on mun. Mä pöllin tän. Mikä fiilis? Toni vielä. Mut jos mä palkkaan joku tappaa sen, niin onks mä se murhaaja vai onks sä se murhaaja? Miten vaikki? Exactly.